Mitä loistavinta keskiviikkoa, joka kenties ei ole sinulle niin loistava, jos nimesi sattuu olemaan Ville Tapio. Ville Tapio, eli Niina Tapion ja Perttu Tapion poika. Viittaatko nyt tähän lataumakeissiin? Viittaan. Hei, tervetuloa mukaan Heikelä Koskelo. Se on 23 minuuttia taas täällä. Ja mistä me tänään puhutaan? Meillä on kaksi aika mielenkiintoista aihetta. No, me puhutaan nimenomaan tästä vastaamokeissistä. Eli nythän eilen tuli uutinen. Voi Juko Bliut mua, kun vähän niin kuin jo naurattikin, kun mä näin otsikon. Mutta siis 10 miljoonaa euroa on Ville Tapion ja hänen perheensä omaisuutta laitettu hukkaamiskieltoon. Tarkoittaa suomeksi sitten mitä? Se selviää ehkä myöhemmin tässä jaksossa. Lisäksi puhutaan ruotsalaisesta kauramaitofirma Oatlista, joka on julkeasti hyökännyt suomalaisten pyhimpään, nimittäin lehmän erittämään maitoon. Puhutaan siitä kohta, mutta sitä ennen otetaan pikku kevennys alkuun. Niin, pikku kevennys. Pikku maistia. Ajattelin, siis klassikoillahan aina hyvä liikku keskiviikkosin. Nyt niin mä kieli keskellä suuton meinasin vetää. Näin uutisen tuossa, kun eilen oli lehdessä, että tämä rantoja Helsingissä on siivottu nyt aika hienosti. Vapaaehtoisvoimin on siivottu siis 130 kilometrin pituudelta rantoja. Ja mulle tuli mieleen tämä vanha klassikko, miten kierrätät jätteesi? Muistatko legendaarisen Markku Rajalan? Heitän roskat tuonne luontoon. Kyllä ne joku vanhus sieltä kerää. Ai. Mä oon itse koittanut noudattaa tätä samaa aina taasen, tasaisin väliajoin, eli koska siis totuushan on, että kyllä nyt joku kerää ne aina. Joo, justiinsa näin. Sinne vaan jääkaappipakastimet ja vanhat sohvat. Mä itse asiassa jossain kohtaa olin sen verran laiska, kun tuli pullo aika paljon himaan lähetyksinä. Mä tein töitä viiniparissa, niin niitä tyhjiä pullo oli ihan helvetisti. Kato vaan. Ja niin, ne painaa paljon, niistä on tosi vähän rahaa, yli 20 senttiä. Niin mä vaan viskasin ne roskiin. En kierrättänyt. Ai. Ja sitten taloyhtiön tuli lasin kierrätys, tällainen pömpeli. Mm-hmm. Niin mä sitten vähän niin kuin paransin tapani. Vieläkään niitä kauppaa asti sentään vienyt, mutta pistin kuitenkin oikein sen laatikkoon. Ja alkopullothan on todella väkinäisiä, koska niissä on siis, mun mielestä jos 20 senttiä, jos musta oikein se olisi 10 senttiä kappale. Mulla pitäisi ehkä olla niinku 1,5 euroa. Ja sit mä katsoisin, että hei, tossahan on raha. Jos se on alle euron, niin kyllä se, kuule, se on vähän semmoinen juttu, että kuule. Niin kuin niille ei nykyään oikein irtokarkkejakaan jaksa ostella. Ei se ei ole. Eikä niitä kai enää saa kunnolla mistään niitä kappalehintaisia irtokarkkeja painon mukaan kylläkin. Hei, mielenkiintoista kuulla sun kierrätysvalinnoista. Kuulostaa siltä, että sä oot kuitenkin, sulla on vihreä sydän. On todellakin. Vaikka kapitalistin ulkokuori selvästi. Vihreä tai musta sydän, jompikumpi, mutta. Ja ne sohvat ei ole mun jättämiä, jotka sieltä löytyy, sieltä luonnosta. Niin, okei. Okay. No, joku muu. Joku muu on juhlinut vappua. Hei, puhutaan kauramaidosta. Tiedätkö tämän Oatly-firman? Tiedän. Se on aika silleen niin kuin trendikäs brändi, jos ajatellaan sitä niin kuin Helsingin tiedostavia hyvien ihmisten porukoita, niin he ovat siirtyneet aika pitkälti juomaan kauramaitoa kahvinsa seassa. Siis se jengi, joka asuu joko raitiovaunut tai metroyhteyden välittömässä läheisyydessä, nauttii kauramaitoa. Kyllä, mä melkein niin kuin tietysti sanoisin sille ilman mitään niin kuin järkevää statistiikkaa, että yli puolet jo on siirtynyt kauramaitoon. Ja se syy on, paitsi se, että Oatly on hyvännäköinen brändi, niin se, että lehmämaito on kuule planeetan tuhoaja. Se on perkeleestä. Koko lehmäteollisuus on perkeleestä. Ja no niin, vai nämä samat karmia. Ihmiset on sitten mielellään kasvissyöjiä ja välttävät yksityisautoilla. No, me tiedetään tämä identiteettipoliittinen juttu. Niin kato nyt, kun tämä ärsyttää jo valmiiksi etenkin ihmisiä maaseudulla, niin nyt Oatly on käynyt offensiiviin ja lähettänyt 250 kotitaloudelle kirjatun tämmöisen siis kirjeen. Kuinka monelle? 250 000. Niin, tuhatta, niin. Semmoinen paksu kirjainen, jossa sitten hyökätään maitoa vastaan monin eri keinoin. Ja satuin itsekin saamaan sellaisen. Ai, sä kuuluit tähän onnekkaiden joukkoon. Kato, postista tulee nykyään laskuja edes, kun kaikki hoituu sähköisesti. Mm-hmm. Sitten kun sieltä tulee sinne paksu kirja, niin mä ajattelin, että ai jumakauta, nyt on jotain mielenkiintoista. Avasin sen ja katsoin, että helvetti, siellä on mainos. Saman tien takkaa, en lukenut, poltin. Mulla on ihan syystä ei mainoksia siinä ovessa. Niin. Oatly ei kunnioittanut sitä. Ja sitten kun mä olin polttanut sen, niin sitten alkoi somessa laulamaan viestit siitä, että kuinka tämmöinen kampanja on nyt käynnissä. Ja sitten mun rupesi harmittamaan, että mä olin polttanut sen, koska mä en tavallaan lukenut sitä. Niin, ja sitten, jos sä poltat jotain, etkä laita sitä someen, niin oot sä oikeasti polttanut jotain.
Siis, eli olisi ehkä kannattanut miettiä. Sulla on tällainen. Niin, olisi ehkä kannattanut miettiä, että ennen kuin flekkaa, hei. Niin, ennen standardia, pikku video ja... Se on ne tyhjät pullot, että sinne vaan. Mä oon saanut tulevaisuus. Ei suostunut julkaisemaan Oatlyn mainosta. Oho, mitä jos ihmettä. Ajatellaan tietysti tätä identiteettipoliittista vastakkainasettelua, niin siellä toisessa kulmauksessa on se porukka, joka me äsken tässä kuvailtiin, ja sitten toisessa on varmaan maaseudun tulevaisuuden lukijat. Niin he ei suostunut julkaisemaan mainosta, mutta sen sijaan he julkaisivat saman päivän aikana seuraavat 5 juttua. Seuraavat 5? Kuluttajat on ihan pulassa, kommentoi Luken tutkija Oatlyn hyökkäystä maitoa vastaan. Mm-hmm. Ravitsemustieteilijä pöyristyi Oatlyn maitomyytit-kampanjasta. Älytöntä hyökätä yhtä ruoka-ainetta vastaan. Maitoa arvostelevan Oatlyn kauramäski käytetään sikojen rehuksi. Aika hämmentynyt fiilis, nuori maidontuottaja yllättyi Oatlyn karjatiloja mollaavasta kampanjasta, mutta luottaa suomalaisen kuluttajan viisauteen. Valio oikoo Oatlyn väitteitä ja tunnistaa huomiota hakevan tyylin. Me keskitymme omaan tekemiseemme. Mm-hmm. Joo. No siis... Pointsit kotiin Oatlylle, jos tässä on saatu aikaiseksi jonkun näköinen myrskyvesilasissa. Aika niin, monen, se onhan sun murhaispesä. Niin, kyllähän tässä nyt joku siellä hykertelee ja hei, hiero käsiä yhteen promotiotoimistolla, että siinä saitte, että tämä oli just niin kuin... Kato, mielenkiintoista se, että maaseudun tulevaisuus perusteli sitä, että he julkaisivat Oatlyn mainosta journalistisella linjalla. Ja sitten he julkaisivat 4 tai 5 tällaista juttua peräkanaa. Mä mietin vaan, että olisiko se journalistisen linjan nimi Valio. Ois. Mä tunnen sen periaatteen aika hyvin nimittäin. Niin, se journalistinen linja, joka pitää, on tiettyjä yhtiöitä, jotka kallistelee sapelia Suomessa. Valio nyt sattuu olemaan yksi niistä. Kyllä. Ja mä itse, ilman minkäännäköistä yhteistyösuhdetta heidän kanssaan, mä luotan Valion luomukuohukermaan. Itse olen aikaisemminkin sitä tuonut täällä esille tässä ohjelmassa, eikö niin, mummon kerma kunniaan. Ja siis... Kaikki muu on kusta mielestäni. Kahvijoukkoa pitää laittaa ainoastaan kuohukermaa, eikä mitään muuta kuin sitä luomua, koska siinä ei ole karageenia. Eli se maistuu niin kuin joltain muuta kuin siltä limapinnalta. Eli siinä mielessä mä oon kyllä, niin kuin sanotaan, että mä oon Valion miehiä tässä. Ja hei, jos joku pitää haastaa, niin haastaa itse asiassa isompi. Niinhän se kannattaa. Oo, toi hyvä markkinointi ehdottomasti. Mä itsekin kuulun tavallaan semmoiseen niin kuin inhottavaan keskiväliin, että mä en oikein ole kumpaakaan leiri. Mä käytän maitoa ainoastaan, kun mä teen aamulla kahvi. Eli se on vähän niin kuin italialainen tapa, että cappuccinoa laitetaan maitoa, mutta sen jälkeen maitoa ei niin kuin käytetä niin kuin juurikaan mihinkään. Joo. Se eli tavallaan mä... se on niin kuin kahvimaito, mutta muuten sitä ei niin kuin, mulla on aika vieras ajatus, että mä kaatasin sitä lasia joisin. Niin eikö se ole siis tuolla Riviera-ympäristössä ja Pohjois-Italiassa, niin eikö se ole kovin junttia, jos sä juot latte tai cappuccinoa, jotain maitopohjaista kahvia 12 jälkeen? Mm, kyllä. Sitähän pidetään niin kuin, että sä oot moukka. Mieti, kun moukka se on, jos syöt lasillisen tai tuopillisen maitoa. Niin kuin spede. Tilat jonkun bujabee-kalakeita ja tuopillisen maiton. Kyllä vähän ihmettelee siellä päin maailma. Joo. Ruotsissa, sen verran vilkasin tuossa sivusilmällä tätä uutista, että Ruotsissa täällä ei ole pitkät perinteet. Eli siellä Oatly on hyökännyt hyvin ja heillä on hyökätty vanhaa tällaista Systembolagetin eli paikallisen Alkon kampanjaa hyödyntäen, siis tällaista ikivanhaa, että niin kuin ikään kuin kaada viinasi pois, niin nyt maito pitäisi kaataa pois. Se on niin kuin vastuullisuus. Niin, aspekti. Niin jos otat et ajat, tyyppinen ajatus. Niin mun mielestä siis, pakko nostaa siis kyllä niin kuin hattua, että kyllä jumalauta tälleen niin kuin viestinnällisesti tai niin kuin markkinoinnillisessa mielessä, niin hei, thumbs up, hienoa duunia. Ja sitten Oatlysta on tietenkin kaivettu esiin kaikki sellaisia faktoja, jotka vähän niin kuin himmentää sitä sädekkehän kiiltoa, että sen omistajissa on sellaisia tahoja, jotka ei millään tavalla ole ekologisia muissa liiketoiminnassa ja näin edelleen. Maailmanaikas, tiedätkö, mitä mä sanoisin, harmaan eri sävyistä koostuva paikka. Mm-hmm. Tässä ei tavallaan, niin kuin, mulle ei mitään tarvitse ottaa moraalista kantaa koko keissiin. Mä vaan näen niin kuin, hienon markkinointikampanjan, jos söhitään 2020-tyyliin ihmisten identiteetteihin sellaisella tavalla, mikä on niin kuin, äärimmäisen poliittisesti tulenarkaa. Mm-hmm. Ja todennäköisesti helvetin hyvä heidän bisnekselle. Juuri niin. Maaseudun tulevaisuuden lukijat ei käänny juomaan kauramaitoa
seuraavaan 30 vuoteen, mm-hmm. mutta kuka ties niiden myynnit kasvaa etelän Helsingin tietyillä alueilla. Kyllä, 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 koska tässä vedetään näitä hiekkaa näitä viivoja, että minkä takana olet meidän mukana tai sitten olet meitä vastaan. Tässä muuten Yleltä löytyi pari vuoden takaa uutinen, jossa sanotaan, että kaura välipala juoman hiilijalanjälki voi olla yhtä suuri kuin lehmän maidon. Et eikä enää nyt aivan yksi yhteen ole totta välttämättä kaikki tutkimukset siitä, kuinka niin kuin... Se on just, miten se lasketaan. Että sama kuin sähköautoilussa, että jos kivihiilellä tuotetaan se sähkö siihen autoon, niin ei se nyt ole niin kauhean ekologista. Mm. Mutta jos me ajatellaan isoa kuvaa, niin siitä nyt kai ollaan about jonkin sortin konsensus saavutettu, että lehmiä kasvatetaan ehkä pikkasen liikaa. Jonkin verran pitäisi vähän tästä lihansyömistä. Mm-hmm. Mutta tämä ei olekaan niin kuin rationaalinen keskustelu. Niin. Mä keskustelen tosi mielellään siitä, että kuinka monta pihviä mä syön viikossa. Ihan sama, mä voin jättää niistä pois puolet. Mutta se identiteettipoliittinen keskustelu, missä se on niin joko tai, joko sä oot puhdasoppinen tai likainen maidonjuoja tai lihansyöjä, niin siis se ei niin kuin viehätä mua yhtään. Niin, ja siis se miten tässä tämänkin kampanjan tuella viestitään, on se, että sä oot vaan taantumuksellinen juntti, jos syöt maitoa. Sehän on se, mitä niin tässä yritetään sanoa. Mikä on tietenkin ihan totta. Niin, no okei, okay, no onko? Bujabea kalakeittoa, tuopillinen maito. Itse ainakaan niin valkovenäläiseen, niin tuohan maistuu aivan kuselta toi. Tuo kauramaito menee hyvin niin kaffen kanssa, koska se on sen verran makeeta. Mutta ei mun tulisi niin mieleenkään ruveta kiskoa sitä jotenkin niin pääraaka-aineena johonkin. Plus, mä en ole yhtään niin vakuuttunut, että nämä on näistä viljelykasveista väännetyt erilaiset rasvat ja muut on niinku mitenkään sulle hyväksi, vaikka ne on kuinka kasvispohjaisia. Niin, se koko tämä kasvisrasvakeskustelu ja kaikki tämä. Se voi olla hyvin prosessoitu ja se on taas niin kaksipippunen juttu ja näin. Kyllä maitokin itse asiassa aika prosessoitu, paitsi jos on sitä sun niin luomukuohukermaa. Mutta tiedätkö asiasta kukkarukku ennen kuin siirrytään keskustelemaan vastaamaan miljoonista? Niin. Kun Whisky Sourin tulee se kananmunan valkuaisessa tehty vaahto päälle, siis koktaili. Joo. Niin sitten kato, kun kananmunat on tietenkin osa tätä lihateollisuutta ja tietysti tiedostavissa piireissä halutaan niistäkin tietenkin eroa, koska halutaan flirttailla veganismin kanssa, niin se pystytään korvaamaan semmoisella kikherneestä tehdyllä valmisteella. Ja se on itse asiassa niin lähellä sitä aitoa kananmuna valkuaisvaahtoa, että ei sitä niinku tavallinen kuluttaja huomaa sitä eroa. Ainoa ongelma on se, että joskus unohdetaan kertoa, että se on tehty kikherneestä ja jotkut on tosi allergisia pavuille, niin se on pikkasen huono homma. Siinä on tällainen joo. Niin kuin tossakin, hei, asennekysymys, että Voisin on viinaa, hei. Niin, justiinsa. Mutta kyllä se maittaa. Toi vaan, että jos kaikki ajattelisi niin kuin me, niin sitten kaikki olisi niin kuin hirveän hyvin tässä elämässä. Juodaan kauramaitoa. Se on antrakot, pihvi ja pullopunaviini tänä. Kyllä. Ja sitten vaan tämä ruokakeskustelu muutenkin, niin mä huomaan, että se saa kaikki takajaloilleen. Ja siitä puhuminen, puhutaan mistä kulmasta vaan, niin jengi vituttaa. Ja jotenkin se on niin tuolla koressa. Se on niin vahva identiteetti. Osa tämä ruokavalio. Mutta yksi piirre, jos me puhutaan seuraavaksi tästä lataamo kautta vastaamo, mikä sen nimi nyt onkaan, keissistä, niin yksi silmiinpistävä piirre tässä ensimmäisten päivien aikoina oli se, että itse firma oli kokonaan kadonnut. He ei millään tavalla osallistunut keskusteluun ja ei ollut niinku selville, että ketkä sitä oikein pyörittää. No siihen on tullut nyt muutos ja nyt me tiedetään paremmin kuin hyvin, ketkä tässä on taustalla. Niin. Vastaamon perustaja ja ex-toimitusjohtaja Ville Tapio. Hänet irtisanottiin nyt maanantaina. Nyt eletään tätä julkaistessani keskiviikkoa, eli tässä on nyt pari päivää ollut. Katsotaan, meillä on muuten täällä Ville Tapiosta parempikin kuva, mistä saa niinku... Siinä on paljon symppiksempi ote siinä tuossa. Siinä on vähän huulikiiltoa. Onko nuo kulmakarvat ihan... Onko niitä vähän muokattu? Onko vähän aseteltu? Ne on riittävän rötvät kuitenkin, ja huomaat, että se hiuksetkin on vähän geelillä, mutta sitten ei kuitenkaan ihan niin särmät. Joo. Vähän niin kuin Heikälä Jussin tukka. Tuossa muuten jotain samaa, voisit olla veliksi. Kyllä, ja sitten sarkapuku selvästi, selvästi päällä. Tämä on erikoinen toi kravatti tässä. Joo, mutta siis hei, 10 miljoonan miehiä. Niin oliko tämä nyt sellainen keissi, että 2019 he oli cashannut isosti? Just hyvin tiedät sä ennen kaikkea tätä härdeliä. He oli myynyt sitä pääomasijoittajille tätä näin, ottanut siitä 10 milkkua plussaa ja unohtanut mainita siinä vaiheessa, että täällä on tällainen pikku tietoturvakriisi meillä päällä. Niin ehkä se siis siinä kohtaa tiesi jo, että
että tietomurto oli tapahtunut, mutta salas sen. Niin. Tuohan kuulostaa siltä, että tuosta saattaa tulla seuraamuksia. Niin. Niin se kuulostaa. Ja jotenkin, mä en tiedä miksi, mulla on vähän sairas mieli, mutta spontaanisti repesin nauramaan, kun näin tämän hukkaamiskiellon, koska se on saman tien, sä tiedät. Se on se koko potti. Nyt on käynyt koistinen. Se on se koko potti, sitä rahaa ei enää nähdä. Joo. Mutta siis kyllä tässä niinku, mä en tiedä mikä tässä ajassa on, että tällaiset Onni Sarmasteet ja Tiina Jylhät ja tällaiset erikois vitun säätäjät niinku pyörii täällä. Koska nyt, jos mä ajatellaan tätä kaveria, hän on ollut toimitusjohtaja, hän on perustanut tämän firman. Sitten sä tiedät, että okei, että no niin, meidän koko rekisteri lähti tuolta noin, että niin kuin, tämä paska on iskemässä tuulettimeen todella nopeasti. Mitä nyt tehdään? Ei kerrota kenellekään tästä mitään, vaan nyt haetaan vaan ostajat ja tehdään kaupat kylmäviilesti loppuun. Hissu. Se oli ilmeisesti hän äitinsäkaan perustanut tuon firman. Mm-hmm. Ja mulle syntyi käsitys, että hän ei itse ole mikään niin kuin psykoterapia-alan ammattilainen. Joo. Mä en tiedä, mikä alan ammattilainen hän on, koska ei nyt vaikuta erityisen osaavalta toimitusjohtajaltakaan. Ollut pikkasen retuperällä, jos sulla on default-salasanat, saatana sun järjestelmässä. Niin. Ja sä tunget sinne kaikki ihmisten yksityisten. Et kyllähän sä nyt niinku aika mäntin kuvan itsestä sanat. Ai pikkasen niinku. Joo. Miten ottaisit sä itse henkilökohtaisesti, jos ajatellaan, että 10 miljoonaa ottaisin heti. Niin. Niinku siis, ei, mut jos sä ostaisit 10 miljoonaa, sanotaan nyt, että sulla olisi pääomasijoitusyhtiö. Ja sitten sulle myydään tällainen näin, että hei, tässä on kaikki. Erittäin kosher, tip-top. Kyllä mä miltsin meikäläisen tilille, niin hei, osakkeet vaihtaa omistajaa. Mä luulen, että ne isot pojat, jotka on nähnyt, että terapiamarkkinat on kasvussa. Mä en tiedä, onko siinä lainsäädännössä tapahtunut jotain, onko tullut joku terapiatakuu, koska nämä on niin kuin, taitavia näkemään markkinoilla tällaiset nimenomaan niin kuin jostain valtion päätöksestä seuraavan niin kuin, luvan painaa rahaa, esimerkiksi sähköenergian tariffit ja tällaiset, jotka jossain kohtaa villitsi sitten ison rahan rakentamaa tuulivoimaloita. Mm-hmm. Niin tässä, mä en tiedä, olisiko tässä taustalla joku sellainen kuvio, koska selvästi he on yhtäkkiä kiinnostunut tämmöisestä pienestä psykoterapiaa tarjoavasta firmasta ja sitten lähtenyt shopauttaa ja aika hyvä hinnan mun mielestä maksanut. Mm-hmm, ja he tavallaan, heillä on varmaan ollut aito niin kuin oikea vainu ja hyvä ymmärrys markkinoista, mutta sitten he ei ole osannut sitä liabiliteettiä poissulkea, että kun he ostaa harrastelijoilta, niin siellä voi olla retuperällä asia. Niin. Ja mä en tiennyt, että tämä psykoterapia on tällainen niinku säätämisin, tai on tällainen niinku säätöalue, missä on noita erilaisia veijareita. Koska mä ymmärrän esimerkiksi tämän, otettiin Onni Sarmasta ja Tiina Jylhä, että tavallaan tilaisuus tekee varkaan. Että kun sulla tulee tällainen äkillinen tilanne, niin tuollaiset niinku liikemiehet, joilla näkyy korkkiruvin takaa pelkästään korvat, eli on pikkasen se selkäranka ehkä kierrompi, niin mä ymmärrän hyvin, että ne pystyy niinku uimaan saman tien niinku kahdessa minuutissa siihen koloon, että mä säädän niille jostain. Eikö niin? Se on niinku loogista. Mut sit tällainen Sarmaste tai Sipilän Juha. Niin, mitäs Sipilän Juha? No, Sipilän Juhankin vaurastuminen tapahtui just tällaisten niinku, tietynlaisten niinku, ai, erikoisolosuhteissa. Niinku tämmöisen tietynlaisen niinku kikkailun kautta, missä on saatu palveluksia ihmisiltä, jotka pystyy jollain tavalla edustamaan ehkä julkisen sektorin tahtoa. Ja siis koko se homma on ja vähän tällainen. Mutta voit sä Suomessa rikastua muuten kuin säätämällä niissä jokisuistoissa, mitä julkinen sektori tarjoaa. Eli sinne tulee sitä lietettä, sun katsastusasema. Sun pitää olla tiedätkö, vähän hyvää pataa sosiaalidemokraattisen puolueen kanssa, tai muuten ne voi panna sut mustalle listalle, ja sitten Suomessa ei enää pärjää. Mutta mua pänni ihan helvetisti se, kun mä näin jotenkin, tiedätkö, että suomalainen niin kuin julkinen sairaanhoito on snadisti DDR-läinen rakennelma. Mä pidän sitä erityisen niin kuin tehokkaana. Ja noissa mittauksissa niin suomalainen terveydenhuolto ei ole Euroopan kärkipäässä laisinkaan, vaan enemmän jossain Slovenian tasolla. Et siihen pannaan tosi paljon fykyä, mutta se ei ole mitenkään niin kuin maailman paras. Se on hyvä, mutta sanotaan näin, että se niin kuin tuotto-panossuhde ei ole paras. Puhutaan esimerkiksi Apotista myöhemmin jossain ohjelmassa. Mielellään. Mutta sitten se, mikä minua oikeasti tässä bändii niin kuin eniten, on se, että sitten kun siihen saadaan tuotua tavallaan markkinaehtoista toimintaa, niin kuin yksityisiä tahoja, niin sitten se on aina joku helvetin kokoomustyyppien kuppausoperaatio. Et siinä on aina, tiedätkö, sellainen, niin kuin, tiedätkö, kusi haisee tänne asti.
Tiedätkö, kun mehiläinen siirtää voittonsa suoraan jonnekin helvetin saarelle, verottaja ei enää senttiäkään, ja kokoomuspoliitikot hyppää sinne istumaan hallituksen. Koko tämä kuvio on niin helvetin tunkkainen. Eikö täällä ihan oikeasti pystytä koskaan tekemään toimivaa markkinataloutta tässä maassa? Ei, mutta se, tämä on juurikin tämä, että jos sä katsot niin kuin menestyviä liiketoimia, niin mitkä tulee mieleen? Siis mulle tulee mieleen jotkut tällaiset, jos unohdetaan kokonaan, niin subventiot, okei, niitäkin esimerkiksi Tekes tai Business Finland myöhemmin on tukenut, mutta on pelifirmat. Niin kuin Supercell. Mutta sun pitää saman tien breikkaa Suomen ulkopuolelle. Kansainvälisen markkinoille. Jos sä jäät Suomeen, niin se painovoima vetää sut puolensa, ja sit sä päädyt tiedätkö jakamaan demareiden kanssa jotain rahavirtoja. Joo, kyllä. Ja sit, mä en tiedä, onko mulla vähän niin kuin kyyninen näkökulma tähän, mutta mua oikeasti ottaa pikkasen niin kuin jollain tavalla, rupeaa ahistaa tämä, ensinnäkin tämä Suomen koko. Tämä tuntuu, että tämä on tietyllä tavalla vähän ahdas. Kyllä. Ja siitä nyt, kun on tämä pandemia päällä, kun täältä ei pääse veksi. Niin vähän rupeaa tiedä. Mä menen kohta Latamon asiakkaaksi ihan vaan sen takia, että mä ottaa nukkua. Latamo on keikkajärjestäjä, siis vastaamo. Mä kutsun sitä Latamo. Ai se on Latamo, okei. Okay. Joo, siis ihan itse asiassa järkeä käypää. Mutta mä oon tosta ihan sun kanssa samalla linjalla. Ja siis mä ehdotankin nyt, perustetaan joku business, joka perustuu siihen, että laki määrää jotain, ja sitten me tarjotaan sitä jotain erikoisolosuhteissa nopeammin kuin muut. Ja sä meet SDP-listoille. Joo. Mä menen kokoomuksen listoille, voidaan vaihtaa. Ja sitten sen jälkeen, että se tehdään vähän suhdetyötä sinne päin ja kysytään, että olisiko mitään veikkausrahaa tai... Kyllä, kyllä. Olisi tosi tärkeä homma. Mikä on se seuraava? Niin nuoriso käyttää liikaa nuuskaa, niin tähän nyt tarvitsisi pari miljoonaa. Joo, sit kytätään sitä. Palkkakulut voisi olla vaikka miljoona siitä. Niin kuin helposti. Joo. Ja sitten ei mitään läpinäkyvää kirjanpitoa, mitä helvettiin sellaisella tekee. Ei, mutta se on säätiö, rahaa. Niin eihän säätiön tarvitse. Ei, se tulee veikkaukselta saatana köyhiltä ihmisiltä ja sitten helmepeleistä. Mun mielestä on erotoida. Siis, jos me halutaan olla menestyjiä tässä maassa, niin meidän pitää vaan miettiä nyt se, mikä on se seuraava katsastuskonttori-operaatio, mikä ikään kuin annetaan valtion käsistä niin yksityiselle markkinalle. Tuo taksihommahan meni ainakin ihan helvetin hyvin. Joo, hyvä idea. Perustetaan joku taksifirma. Assa tolpalle ei kehtaa mennä, tiedät sä asiakkaanakaan, kun rupeaa vähän jännittää keskellä päivää, että sieltä tulee joku tyyppi ja ryöstää sut. Jätkin nyt sä oot taksikuski, että se voi mua ryöstää. Säädöt ovat muuttuneet. Juurikin näin. Aikuiset ihmiset huutaa toisille epäpunaisella siellä keskikaiken. Toi on hyvä kysymys. Mikä on se seuraava sellainen alue? Mikä valtio vapauttaa, joka on pakollista kuitenkin. Tai ohjaa sinne rahavirtoja verorahoista. Juurikin näin. Ja valtiokunnat, mikä tahansa julkinen puoli. Mutta hei, ihan tähän loppuun nyt. Meillä on minuutti. Niin, sano. Jos mä saan ennustaa. Aihe, mistä me voidaan puhua esimerkiksi huomisen lähetyksessä. Kun mä oon vähän katsonut noita sisäministeri ulostuloja, niin olisiko toi pakolaisbisnes aika hyvä? Hei, siihen me lähdetään. Sehän on hyvä, hei. Startup Refugees. Miljoona sulla, miljoona mulle. Startup Refugees 2. No, mutta katsotaan sitä huomenna. Nyt tässä on puoli minuuttia aikaa. Nopeasti vaan vielä. Siis nyt, mä en tiedä tästä tapauksesta, mutta yleisesti ottaen tämä klassinen ilmaisu, niin tällaiset Ville Tapion kaltaiset kaverit, jotka on pimittänyt tietoa, niin tämähän on niin kuin petos. Ja tästähän mennään chittaa. Eikö mennä niin kuin joissa olosuhteissa? Kyllä mä luulen, että tuosta tulee nyt seuraamuksia. Niin. Nyt ei päästä kuin siis, koiran veräjästä. Ehkä ei, vaikka symppi silme onkin Ville Tapiolla näissä kaikissa hyvissä kuvissa. Eli siinä mielessä, mutta toivotamme kuitenkin niin kuin voimia kaikessa tässä taistelussa kaikki katelisia vastaan. Vähän myös hänen uhreille. Niin, ehkä. Koska kuningas on kuollut. Kerrankin oikeasti. Kauan eläköön kuningas.